Niin, te olette ottanut nyt Nordforsin tuotteet käyttöön tuosta keväästä lähtien ja siellähän on teille niin kuin täsmätuote tuo meidän Extreme, niin joko olette käyttänyt kisaolosuhteissa sitä ja miltä se on tuntunut? No tosiaan mulla nyt on ollut koko ajan hieman ongelma, että ei ole päässyt testaamaan vielä sitä edes kisaolosuhteissa. Että kokeillaan nyt tuolla MM-kisoissa sitten, että miten se toimii. Entäs Jarkko, kun te kävitte ainakin korkealla leirillä ja silloin maistelit, testailit vähän tuotetta, miltä tuntui? Joo, ja kaksi kisaakin mä oon tässä paininut kesän aikana ja molemmissa kisoissa lairuttanut omaan sarjaa ja siellä juonut sitä Extremeä, että ei ainakaan mitään valittamista, että ihan hyvin on homma toiminut ja ei mitään kramppeja ole tullut kyllä kummaskaan kisoissa, että ennen mulla en tiedä nyt johtuuko sitten just tästä, mutta kyllä mulla kramppien kanssa on ollut aina joskus ongelmia, mutta ei ainakaan niiltä on säästynyt ainakin tänä kesänä. Ja sitten tosiaan jo oltiin 3 viikkoa Coloradossa Jenkeissä korkealla ja siellä tuntuu, että keho vähän kuivuu eri lailla, että siellä tarvii tankata suoloja ja nuota paljon enemmän. Niin. Siellä ainakin me juotiin koko ajan. Niin ja sitten tuntui siellä oli vielä, kun oltiin vielä vähän korkeammalla silloin kesäkuun alussa, niin kyllä se tuntui, että oot koko ajan niin kuin vähän. Sä joudut juomaan paljon enemmän ja niin suolet ja muut on tärkeitä silloin. Ainakin tuntui, ne leirit on tuntunut, että toimii. Just niin toimii. Että. Niin kuin Jarkko jo sanot, niin painon pudotus kuuluu, jopa dramaattinen sellainen kuuluu teidän lajiin. Kertokaa, missä sarjassa vedätte, mikä on se, niin kun, onko se nyt ominaispaino noin kisan ulkopuolella, että kuinka paljon joudutte pudottaa painoa kisoa? No mä painin 60 kiloa mun sarja ja off-season paino mulla on joskus lähempänä 76-80 välillä, mutta nyt kun ollaan kuukauden päässä kisoista, niin nyt se on siinä 5-6,5 kiloa sillä välillä ylipainoa. Siitä sitten pelataan loppuaikaisen nesteen kanssa, että se on niin kuin 3 päivässä otetaan se 5,5-6 kiloa nestettä pois, että siihen on niin kuin aika selvät sapluunat ja että ei tässä niin kuin enää sillä lailla tarvitse kiristellä, että nyt vaan pidetään painoa tässä ja sitten runtataan 3 päivässä ne kuntoon. Joo, tosiaan mun sarja 55 kiloa ja normipaino 62-72. Riippuen mikä kausi on menossa. Tällä hetkellä tosiaan paino on siinä 62-63, eli 7-8 kiloa ylitteen. Ja tässä varmaan kuukausi kisoihin, niin semmonen jos kilo tipahtaisi vielä ja ennen sitä, ja sitten sinne jäisi se 6 kiloa nesteistä sitten juuri, mitä Jarkko sanoi, se 3-4 viimeistä päivää, niin edetään siellä ne pois sitten. Eli nopeasti nesteet pois siinä loppumetreillä. No sit pitää tietenkin saada energianestetasapaino taas optimikuosiin, kun aletaan vääntää Ukon kanssa siellä matolla. Siinä on varmaan Extremeistä kanssa apua, että saa nopeasti nestettä kroppaan. Ja voisi kuvitella, että meidän muillakin tuotteilla, että saa sitä energiaa helpolla kehoon, koska tiettyä määränsä enempää ei voi syödä. Joo, tankkausvaiheessa mä oon ainakin justiin näitä käyttänyt. Silloin me ollaan aina käytetty kaikkia semmosia liuoksia, missä on paljon suoloja ja noita, mitä sä menetät silloin, kun nestettä otetaan pialle, magnesiumit ja kaikkia semmoset. Niin. Ja muutenkin sitten, kun siinä alussa sä 5-6 ekaa tuntia, niin sä et syö mitään kiinteitä, vaan sä otat niitä nesteitä just, mitä sä oot menettänyt. Että nesteillä pelkästään siellä tankataan siinä alussa. Ja painis tuntuu vielä sen takia nuo kilomäärät kuulostaa aika hurjilta verrattuna muihin lajeihin. Et meillä on taitaa olla ainut, ainakin olympialajeista ainut, missä punnitaan edellisenä päivänä. Ja nykyään meillä on 6 illalla punnitus ja kisat alkaa seuraavana iltapäivällä 2. Et siinä on sillä lailla hyvin aikaa tankata. Ja nyt tullaan taas siihen, että mitä nopeammin sä vedät ne nesteet pois, sitä isompi ja tuoreempi sä oot sitten taas. Kun kisat alkaa kello 14, että se niin kuin, silläkin pelataan paljon, että miten nopeasti sä pystyt ne, mutta niin siinäkin pitää aina pieni pelivara olla. Niin joo, siinä on just tärkeä se tankkaus on niin kuin
se on yhtä tärkeä se, että ne painot lähtee, niin on se tankkaus, että se onnistuu sen seuraavalle päivälle, koska jos ei se tankkaus onnistu, niin silloin sä et kyllä painikkaa hyvin. Ja siinä voi pilata. Silloin just niin kuin hyvät tuotteet, niin silloin ne tekee sen. No te olette etulyöntiasemassa, niin, voi sanoa. Niin.